Viime viikkoina on monessa Airtalan Facebook-ryhmässä on ollut puhetta kohtauskulman säädöstä ja siitä, että minkä vuoksi se on tärkeää ja minkä takia, ja mitkä on perusteet sille, että miksi se toimii. Mä nyt sitten ajattelin selventää vähän muutaman piirroksen avulla, minkä takia kohtauskulman säätö on oleellista. Asian havainnollistamiseksi mä piirsin tämmöteen simppelin kuvan, jossa tässä näkyy männän kyljessä olevat tämmötteet kiskot. Sitten tässä on sektoriratas, eli virtiratas, ja tässä näkyy sitten hampaat. Ja tähän kuvaan on sitten piirretty, täällä näkyy ensimmäinen ratas, ja sitten täällä näkyy piste B, mihin sektorin ensimmäinen hammas osuu silloin, kun kohtauskulma on tässä kuvassa on säädetty. Ja sitten täällä kuvassa näkyy voima Fs, ja se on sitä havainnollista tällä harmaalla nuolella. Ja tämän voiman Fs-suuruus riippuu siitä, mikä on jousen voima ja sitten mikä on rattaan pyörimisnopeus. Ja siitä tulee sitten niiden yhteissummana saadaan sitten minkälainen voima sitten pisteeseen B välittyy. Kun täältä tulee tämä voima Fs, se vaikuttaa pisteeseen B. Ja tämä voima Fs yrittää pyörittää tai yrittää siirtää pistettä B tämän tukipisteen ympäri. Eli se yrittää päästä tätä pistettä siirtymään tänne päin. Mutta sitten kun tämä mäntä on kiinteää materiaalia tai muovia, niin tämä piste B ei pysty siirtymään mihinkään. Joten kun se ei pysty siirtymään siihen, niin jonkinlainen tukireaktio pitää tapahtua. Ja se tukireaktio syntyy tästä männästä. Ja se tukireaktio synnyttää momentin Fs. Ja se momentti menee tämän tukipisteen ympäri. Eli tukipisteen A ympäri. Eli tilanne on käytännössä se, että voima Fs yrittää siirtää pistettä B pisteen A ympäri tällä tavalla. Mutta sitten, jotta se piste B ei liiku, niin tänne pitää syntyä momentti MFS, mikä vastustaa pisteen B siirtymistä tänne päin. Ja sen momentin suuruus riippuu sitten momentin varresta, eli R-pituudesta, eli tästä matkasta, ja sitten juuri tästä Fs-voiman suuruudesta. Lyhyesti, voima Fs yrittää siirtää pistettä B tänne päin, ja momentti Fs vaikuttaa pisteeseen B toiseen suuntaan, ja se sitten pysyy paikallaan. Ja ennen kuin mennään seuraavaan kuvaan, niin puhutaan vähän siitä, mistä tuo momentti muodostuu. Momentti muodostuu voimasta ja voiman varren pituudesta. Eli tarkoittaa sitä, että jos meillä on tässä piste, ja me vaikutetaan, meillä on kappale tässä näin, vaikutetaan siihen voimalla F näin, pisteeseen tuohon noin. Sitten kappale on kiinni vaikka tästä pisteestä. Ja sitten tämä piste estää, että se ei pääse pyörimään tämä kappale. Niin tämä voima synnyttää momentin tähän pisteeseen, mikä on vastakkaissuunta niin se voiman tämän F:n pyörityssuunta. Eli tänne tulee momentti F vaikka. Ja tämä momentin suuruus riippuu tästä voiman suuruudesta ja momentin varren pituudesta R. Ja se määritellään sitten, että momentti on yhtä kuin voima kertaa varren pituus. Ja nyt kun me tiedetään, mistä momentti syntyy siis voiman ja varren pituuden kertolaskusta, voidaan alkaa puhua siitä, mitä tapahtuu, kun kohtauskulma säädetään. Tässä meillä on 2 esimerkkikuvaa. Ensimmäisessä kohtauskulma ei ole säädetty, toisessa kuvassa kohtauskulma on säädetty. Ja mikä näiden ero on se, että täällä, missä ei ole säädetty, niin mäntä ottaa, tai
sektori ottaa männän ihan tänne hampaan kärkeen kiinni, jolloin tämä voima Fs synnyttää momentin pisteen A ympäri varrella R1. Eli varren pituus on tämä tästä näin. Ja sitten taas kakkostapauksessa täällä on tämä sama voima, eli tämä hampaan kärki on täällä männän alhaalla. Tämä voima Fs synnyttää momentin pisteen A ympäri. Ja sen momentin suuruus on tämä voima kertaa R2, eli tämä mitta tästä. Ja josta päästäänkin siihen, että meillä on tässä kuvassa 1, meidän R1 on suurempi kuin kuvan 2 R2. Ja siitä johdetaan se, että jos meillä on Fs on täällä sama kuin täällä näin, niin Fs kertaa tämä on pakko olla suurempi kuin samalla voimalla kerrottuna pienempi luku. Joten myös tämä momentti, mikä tänne Fs1, mikä tänne muodostuu, on suurempi kuin momentti Fs2. Ja tässä näin on periaatteessa se, minkä takia, mitä tapahtuu kohtauskulman säädössä. Kohtauskulman säädössä ennen kaikkea pienennetään tämän momentin suuruutta, mitä tänne ilmestyy. Ja kun me saadaan tänne pienempi momentti, niin se aiheuttaa pienemmän rasituksen männälle tälle alueelle. Ja sitten pari asiaa, että me ei voida vaikuttaa tähän Fs-voimaan, koska jos me haluttaisiin tätä pienentää, meidän pitäisi hidastaa tämän sektorirattaan pyörimisnopeutta, että se iskisi hiljempaa tähän. Taikka sitten me voitaisiin käyttää kevyimpiä jousia. Ja totta kai, kun me halutaan virittää arvostasetta, me ei haluta käyttää kevyimpiä jousia. Ja me halutaan, että aset pyörii nopeasti. Me käytetään nopeita näitä. Mutta tähän R:n pituuteen voidaan helposti vaikuttaa kohtauskulman säädöllä. Ja kun tämä R saadaan mahdollisimman pieneksi, niin teidän männät kestää paremmin. Arvostasat kestää paremmin. Kun se kohtauskulma säädetään, niin tosiasiassa siinä pienennetään männän hampaista syntymää momenttia, eikä sitä kulmaa. Ja se momentin pienentäminen vaikuttaa sitten siihen männän kestävyyteen. Ja sitten toinen asia, mistä on sitten ollut myös puhetta, että minkä takia esimerkiksi Marui ei aikanaan ottanut huomioon tätä momentin syntymistä. Mä en tähän ennenkin voi ihan tarkkaa vastausta sanoa, tai täysin varmaa, mutta uskoisin kuitenkin, että he ovat tehtaalla, suunnitteluinsinööri on tiedostanut tämän ongelman, että tämä ei ole optimaalinen, mutta Japanin lainsäädäntö on semmoinen, että arvostasessa saa ampua maksimissaan joulen, jolloin niillä materiaaleilla, mitä on valittu Maruin sähköaseeseen, niin tämä suurempi momentti ei ole ollut ongelma. Ja se on ollut valmistusteknisesti helpompi tehdä vaan ns. Huonolla kohtauskulmalla. Mutta kiitos tästä ja palataan seuraavassa videossa.